No niin, nyt mä tulin tällaiselle alueelle. Tällaiselle alueelle, eli pysäköintialueelle. Tulin tähän hetki sitten. Tähän näin. Katselemaan tähän näin ja tähän näin tulin vaan katselemaan ja sitten tosta, eli tosta kohdasta, tältä alueelta löysin muovikassin, pirkkaa muovikassin. Se on sateen jäljiltä märkä. Sitten mä rupesin katsoa tänne sisälle, että mitä täällä on. Kattokaa, mitäs täältä löytyy. Kattokaa. Joku on jättänyt 15 senttiä kukkopulloja ja sitten täällä on muutama. Sitten täällä on muutama kreippi, kreippiä on juotu, niin tällaiset. Ihan mukavat rahat sais, kun nää veis kauppaan. Siinä on kyllä kukkoja, jonkun verran sitä sais hyvät rahat saa, kun vie noi kauppaan noi pullot. Jollekin näppärälle tyypille, joka pulloja keräilee, niin sais tästä hyvät rahat, kun veis nää kauppaan. Joo, kyllä sitä euro tulee ainakin, sais saa euron tosta matkaan, kun vie pullot palautukseen. Ja se on vaan märkä, kun on satanut tossa, kun se on tossa ollut tuolla, niin se on satanut siinä. En itse tarvi pulloja, enkä ole semmonen pullon kerääjä, niin me jätetään ne siihen ne pullot, niin joku voisi tulla näppärästä ne hakeen siitä sit, jos rahaa tarvii. Joo, täällä skutsissa vielä mennään tässä ja tuli hengähdin tohon hetkeksi tähän. Tälle parkkipaikka-alueelle täällä skutsissa ja en tiedä mikä kutupaikka tää voisi olla sitten. Nuorten joku tämmönen kutupaikka, tullaan autolla tähän ja hoidetaan hommat himaan ja lähdetään menemään sitten. Oikein kutu pysäköintialue täällä skutsissa. Kukaan ei kysele mitään, kun tänne parkkipaikalle tulee, kun tässähän saa parkkipaikalla olla, kun tää on pysäköintipaikka. P-pysäköintipaikka ja siihen kun autonsa parkkeeraa siihen ja sitten hoidetaan hommat himaan ja lähdetään siitä sitten eteneen sen jälkeen. Joo, se voi olla nuorison hyvä kutupaikka. Nuorisat tulee ja hoitaa homman kotiin ja se on siinä. Joo, kyllä matka jatkuu täällä ja taustalta kun huomasit, jotkut näppärät varmaan huomaa, että mikäs kyltti siellä taustalla on tuolla mun takana. Niin se on kuuluisa Birgitan polku. Kuuluisa Birgitta. Kukahan tän on suunnitellut tän nimenkin tähän? Joo, se lähtee tonne päin. Mä en ole täällä käynyt aikaisemmin, tää on mulle uutta. Niin käydään nyt samalla, kun täällä nyt lenkkeillään ulkona, niin käydään sitten täältä katsomassa, että mihin tämä polku johtaa, mutta vähän matkaa mennään, ettei kengät kastu. Täällä mettikössä, niin mennään vähän matkaa täällä. Ja tällaista. Mihin päin sitä sitten tästä lähtisi? Keltaisia noita nauhoja, kun suunnistaa, niin ainakin oikeassa. Osuu ainakin oikeeseen sitten. Tossa kun tulin Hervannantietä, vanhaa Hervannantietä kun tulin, pystyi hienosti kuuntelemaan linnun laulua ja tällaista. Siinä on luppoa. Luppo. Joo. Ei tässä sen kummempaa. Eli täällä skutsissa mennään ja fiilistelen lintujen laulua ja tällaista. Niin ei tässä muuta kuin mä jatkan täällä hetken fiilistelyä ja kohta sitten kotiopäin. Ei tässä sen kummempaa, niin täältä mettiköstä näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä tähän. Joo, lenkki jatkuu vaan ja tuli tällaisen kohtaan tässä ja tästä jatketaan matkaa tästä kohdasta eteenpäin. Ja tällaista ja satuin tällaisen kontin luokse tässä ja sitten pisti silmään, että mitähän siellä on, niin kattokaas mitä siellä on.
Ai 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 ai. Kuka tarttis fillaria? Ai, mikä näky. Täällähän on yksi kontti täynnä. Minkälaista sotkiaa ja tällaista fillaria. Uhuu. Siinä olisi meikämaisen pyörä. Siinä on oikee. Onks toi satulakin on vielä. Toi satulakin on vielä ihan ehjä. Ai ai, mikä herkku. Mikä herkku ja vielä jousitettu. Kattokaa nyt mikä navupala. Ai ai, kun sydän lepää kun näkee tämmösen navipalan. Niin ai ai ai. Uhuu. Mikä herkku. Mikä aarre. Sieltä vaan fillari käyttöön, ei kun sotkemaan eteenpäin. Lukon vaan laittaa paskaksi, niin sitten pääsee eteenpäin. Tommosta. Ai, mikä herkut löytyy. Joo. Tämmönen aarrearkku sieltä löytyy sitten. Joo, lähdetään jatkaa matkaa. Kyllä. Sellaisia herkkuja löytyy siitä kontista, että aivan täynnä herkkuja, että huhhuh. Siinä olisi ollut, en ole ikinä nähnyt noin paljon, että olisi tommonen. Tommonen lava. Niinku fillaria lava täynnä. Montakohan fillaria tossa oli, että kyllä sitä yli 100 voi olla helposti tommoseen konttiin mahtuu. Noita minkälaistakin sotkia tommosta. Tänne tulin sitten katteleen tähän taas ja mitäs täältä löytyy. Täällä olisi tämmönenkin. Mennään katsoa vähän lähempää, jos saadaan kuvaa siitä, minkälainen lintu se on. Ai ai, sellainen lintu. Aika näppärän näköinen. Sen oloinen lintu siellä. Joo, mä jatkan tästä matkaa ja kävellään vielä jonkun matkaa näihin kuvia tunnelmiin täältä tähän. Joo, se olisi sitten kotiopäin tässä menossa ja kuunnelkaas. Mikähän toi lintu on, jos se pitää tällaista ihmeääntä, niin tämä on tässä kuunnellut ja tällaista. Nyt täällä alkaa jo lämmittää vähän sen tää aamu tässä ja kello tulee 11.51 tässä ja niin, sitä mun piti vaan sanoa, tai mä en sanonut sitäkään vielä, että mä nousin silloin 6:00 ylös, siitä puhuttiin jo aikaisemmin jo. Ja sitten mä laitoin ne kaikki kännykät, kameran ja kahvit valmiiksi. Lataukseen kännykät ja kamerat ja kameran ja sitten kahvit valmiiksi. Ja sitten mä ajattelin, että mä nukun tunti 8 minuuttia. Tuli herätyksellä. Mulla oli herätys siihen aikaan. Ja sitten se kello piippas. Sitten mä ajattelin, että mä nukun vielä hetken ja nukuinkin sitä, että nyt voisin nostaa ylös ja kello oli just tulossa 8. Sitten mä nousinkin ylös 8 aikaan ja tässä sitä sitten meni hetki, niin tässä sitä mennään. Tämä on sitten sen tulos, kun mä nousin ylös, kun ei saanut nukuttuakaan enempää ja tällaista. Eikä väsytä paljon mitään. Ja illalla rupesi 11 jälkeen, 10:30 kello oli, kun rupesi niin rämaseen, ettei. Ja menisi jo nukahtaa tietokoneet päällä ja tuoli. Sitten mä ajattelin, että kun ei keltään tuu videoita, niin mitä mäkin tässä sitten pyörin turhaan, kun ei ole mitään katsottavaa mistään. Ei ole, kun ei kukaan tee videoita, niin ei jaksa sitten jaksa ylhäälläkään olla, kun rupesi väsyttää. Näin. Ja aamulla kun kattelin, niin ei silloinkaan ollut hirveästi tullut videoa. Muutama oli semmoinen, mitä kattoi ja tollasta. Mutta
Ei mulla muuta kuin mä menen tästä kotiopäin ja kahvinkeittoon ja tällaista. Ja varmaan alan tässä kohta, kun lähden tästä köpötteleen kotiopäin, niin alan kuuntelemaan musiikkia. Varmaan Lapinlahden linnuista varmaan aloitan ja katsotaan mitä muuta musiikkia voisi sitten tossa sitten kuunnella. Tässä sitten. Joo, siinä tuli mersukuski vastaan tossa ja tämmöstä. Joo, niin mun piti sanoakin tossa, oliko se perjantai vai torstai, jompikumpi päivä se oli. Kun olin pysäkillä ja mersukuskeja tuli vastaan, niin kyllä sen huomaa, kun mersukuskit on iloisia. Ne hymyilee ja näkee naamasta, kuinka niillä hyvin menee. Sitten kun ei tule mersumiehiä tai mersukuskia ei tule vastaan, niin eipäs hymyillä sitten enää. Kun ei olla mersuratissa, niin ei enää hymyilläkään. Olisi ne jotain jännää. Mutta ei siitä kun rupean kuuntelemaan musiikkia ja tällaista, niin ei muuta kuin aamua vaan vielä täältä lenkiltä ja mä lähden tästä kotiopäin. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin täältä tähän.